No niin, hyvää päivää mun katsojat ja katselijat. Tällä kertaa mä ajattelin kysyttää tämmöisen kysymyksen, että mistä luonto alkaa? Ja tää Kela tuli mulle sellaisesta jutusta, että kun mä olin kirjoittamassa sellaisella kalliolla ja mä kelasin sitä, että kun tossa tollanen kukka siinä vieressä oli, ja mä mietin sitä, että onko ton kukan käytännössä ton koko varren tarkoitus se, että loppujen lopuksi siihen kasvaa siihen kukan päähän sellainen niin kuin värikäs juttu. Että onko se värikäs juttu ton kukan tarkoitus? Että onko se, mihin se loppuu käytännössä ton kukan tarkoitus? Mutta sitten kun sieltä tuli semmoinen mehiläinen, se lenssi silleen sille, ja sitten istui siihen kukan päälle ja sitten rupesi ottamaan siitä sitä jotain juttua, mitä ne mehiläiset siitä aina siitä kukasta ottaa. Niin mä mietin sitä, että no, jos toi kukka loppuu käytännössä tohon nuppuun tai tohon kukkaan, niin tarkoittaako tämä sitten sitä, että toi mehiläinen, niin kuin, mistä toi mehiläinen sitten alkaa? Ja se onkin se just se mielenkiintoinen kysymys tässä niin kuin, tähän luontoon liittyen, koska me ihmisethän niin kuin, nähdään käytännössä se niin kuin mehiläinen ja se kukka, niin me nähdään ne niin kuin erillisin juttuina. Että ne ei ole niin kuin, tavallaan niin kuin yhtä. Mutta sitten voi ajatella, että mitä jos ne ei olekaan erillisiä, tai sille. Ja te voitte kuvitella sellaisen niinku rakenteen, jossa kaikki kiertää loppujen lopuksi takaisin itseensä jokaiselta niinku suunnalta. Et kuvitelkaa joku sellainen juttu, joka ei periaatteessa voi niinku ikinä mennä niinku ulos niin sanotusti itsestään. Että se ei voi ikinä loppua mihinkään. Kuvitelkaa sellainen lankakerä, joka ei käytännössä voi, siinä ei ole niinku päätä. Ja jos ajatellaan, että jos siinä ei ole päätä siinä niinku luonnossa, niin se tarkoittaa sitä, että sen pitää olla jossain mielessä niinku semmoisessa etäisyysmielessä, niin semmoinen niinku rajallinen. Että sitä pitää olla vain tietty määrä. Sillä. Mutta kelatkaa esimerkiksi sitä, että jos te sijoittaisitte tämän saman niinku rakenteen esimerkiksi niinku vaikka vankilaan, että rakentakaa mulle vankila, joka toimii tuolla samalla tyylillä kuin mitä luonto toimii, eli silleen, että jokainen periaatteessa niin sanottu putki niin kiertää loppujen lopuksi takaisin niinku itseensä, niin Mikä semmoisessa vankilassa olisi niin kuin nerokkainta, niin sellaisessa vankilassa on nerokkainta tietenkin se, että ei ole mitään muuta kuin se. Niin kuin sieltä ei voisi käytännössä niin kuin paeta, koska se mihin sä päätyisit, niin olisi vaan aina se sama juttu, mistä sä yrität silleen niin kuin paeta. Ja Se on mun mielestä mielenkiintoinen asia niin kuin luonnon niin kuin rakenteessa. Tai tälleen mä itse olen niin kuin ajatellut tätä, että se on hankala sanoa, että mistä joku asia niin kuin alkaa ja mihin joku asia niin kuin tavallaan loppuu. Silleen. Ja mä uskon, että meillä ihmisillä on jostain syystä aika rajoittunut niin kuin tapa niin kuin nähdä tai katsoa tätä asiaa niin kuin sinänsä. Ja ihmisessäkin on paljon niin kuin erilaisia tämmöisiä niin kuin putkia tai semmoisia, joissa niitä signaaleja tavallaan niin kuin kulkee. Ja te ymmärrätte, että samalla tapaa kuin jos meillä olisi tie ja siinä tiellä olisi nyt joku este, että joku olisi mennyt vaikka vetää jotain piikkilankaa siihen eteen, niin ei sit pääsisi niinku tavallaan ajaa niinku läpi, tai ei sit pääsisi niinku läpi siitä esteestä. Niin jos te ajattelette sitä, että mikä esimerkiksi luonnossa voisi olla sellainen juttu, joka sit niinku estäisi esimerkiksi sitä niinku mehiläistä nyt sit niinku istumasta siihen kukalle silleen plöts. Niin mikä voisi olla sellainen asia esimerkiksi luonnossa, joka estäisi sitä, että se kukka esimerkiksi saisi sieltä niinku taivaalta sitä niinku auringon valoa vaikka? Mikä voisi olla sellainen juttu? Tai te tiedätte, tai mä en tiedä, te ette välttämättä tiedä tätä, mutta puut kasvaa silleen, että ne ottaa huomioon toisensa silleen, että ne jokainen periaatteessa saa mahdollisimman paljon sitä
sitä auringonvaloa, eli puut kasvaa silleen vähän niin kuin limittäin ja lomittain, koska ne niin kuin etsii käytännössä niin kuin valoa. Ja sen takia ne ei mene tavallaan toistensa niin kuin eteen. Että ihmiset on tässä mielessä niin kuin erilaisia. Että ihmiset taas sitten menee toistensa eteen ja silleen parkkeeraavat toistensa eteen. Niin te voitte keksiä tämmöisiä esimerkkejä, mutta siis että mitä tää niinku käytännössä sit niinku tekisi niinku siinä niinku järjestelmässä, jossa jokin asia silleen tavallaan kiertää, mutta sitten jos ajatellaan, niin se jokin asia, joka kiertää vaikka se sitten se auringonvalo, niin se niinku muuttaa tavallaan niinku muotoaan, mikä se nyt sitten onkin. Ja jos esimerkiksi ajatellaan vaikka Egyptin pyramideja, niin se olisi jännä ajatella sitä, että rakennettiinko Egyptin pyramidit vaan sitä niinku capstonea niinku ajatellen. Että rakennettiinko, että jos se faarao oli vähän niinku siinä kukassa se, niinku se, tiedätkö, se värillinen juttu siinä päässä, niin kuka oli se mehiläinen, joka sitten loppujen lopuksi meni ottamaan sitä faaraosta jotain ja tekemään siitä jotain. Niinku, että kenen takia se faarao oli niin tärkeä. Niin se on just se juttu, että se vaihe on sellainen, että se varsi ja sitten se kukka, niin se on ymmärrettävissä. Mutta sitten se, että mitä tapahtuu sen jälkeen, niin kuin käytännössä, just tuossa esimerkiksi tuossa pyramiidissa, niin se on sitten semmoinen juttu, jota ei voi käytännössä niin kuin nähdä. Sitten ollaan niin kuin tekemisissä semmoisten voimien kanssa, jotka ei käytännössä ole niin sanotusti enää meidän rotuamme. Eli jos me ollaan yhteydessä johonkin toiseen niin kuin rotuun, niin kuin te voitte ajatella, kukka on yhteydessä johonkin mehiläiseen. Ja ne on niin kuin erilaisia niin kuin tämmöisiä niin kuin organismeja ylipäätänsä. Niin mikä olisi sitten sellainen, kun mä itse uskon tälleen, että ihmiskunta rakentuu myös tämmöisellä samanlaisella niin kuin tyylillä. Ja sitten, että ihmiskunnassa on myös ne tyypit, jotka on vähän niin kuin siinä kukassa, sen, niin kuin se värillinen juttu siellä päässä. Niin mikä niiden tarkoitus on sitten, niin se liittyy enemmän siihen just siihen mitä ei voi silleen niin kuin käytännössä, mikä ei liity enää meidän niin kuin ihmisten niin kuin käytännössä tehtävään tässä, että se ei liity meihin, vaan se liittyy johonkin toiseen. Eli se liittyy johonkin juttuun, joka on seuraavana siinä niin kuin tavallaan koko tässä niin kuin kierto niin kuin kulussa sillä. Eli se on just se illuminati, mistä niin kuin puhutaan, että mitä se illuminati oikeasti tarkoittaa, niin illuminati tarkoittaa just tätä, että ihmiskunnassa on ihmisiä, jotka on vähän niin kuin toimii niin kuin tällä tasolla samalla tapaa kuin se, kuin sillä kukan varrella ei olisi mitään, siitä ei olisi mitään niin kuin sille sen olemassaololle ei olisi mitään järkeä, jos siinä ei olisi sitä värillistä juttua siinä päässä. Ja sitten sama juttu on se, että sitä värillistä juttua ei voisi kasvaa siihen päähän, jos siinä ei olisi sitä tavallaan niin kuin vartta siinä kukassa myöskään. Että ne niin kuin vaatii tavallaan toisensa. Ne vaatii tavallaan toisensa. Mutta te ymmärrätte sen, että esimerkiksi jos on jotain... Et kuvitellaan esimerkiksi vaikka jotain paskaduunareita, niin voidaan sanoa, että paskaduunarit on vähän niin kuin siinä varressa. Ja sitten ne sanoo, että okei, että näitä tyyppejä, jotka on just jotain poliitikkoja ja päättäjiä, jotain Bilderbergiläisiä, niin ei niiden tyyppejä edes tarvita. Mutta se on just aina silleen, että aina ne tyypit, kun se on rakentuu näin, niin sitten ne aina kelaa silleen, että ei sitä seuraavaa tasoa tarvita. Et kaikki rakentuu niinku tavallaan meidän harteille, mut sit ne ei tajuu sitä, että mitä siellä niinku, että ne ei tajuu sitä, että siellä on vielä jotain, että ne ei ymmärrä niitä tasoja tässä niinku tässä pelissä tai tässä meidän olemassaolossa niinku lainkaan. Joten
toivottavasti tämä auttoi teet, niin kuin, ajattelee sitä, että mitä tämä luontokäytännössä ylipäätänsä edes on ja että kannattaako teidän elämässäni nyt yrittää niin kuin, estää näitä niin kuin, näiden yhteyksien niin kuin, liikkumista, vai kannattaako teidän enemmän niin kuin, yrittää niin kuin, auttaa niitä. Että jos te haluaisitte vaikka kasvattaa jotain juttua, niin voi olla, että teidän kannattaisi laittaa sitä niin kuin ihan johonkin paikkaan, missä on ihan vittu pimeät ja siellä on ihan vittu kylmää ja siellä ei ole ollenkaan ravinteet, niin se ei välttämättä ole niin hyvä juttu. Mut joo, eiköhän se ollut siinä. Kiitos, että katselitte.